Hyvää päivää, Entrosin kuulijat. Mulla on haastattelussa Enersensen toimitusjohtaja Jussi Holopainen. Jussi, julkaisitte juuri vuoden 2018 tilinpäätöksen ja teidän liikevaihto jäi noin edellisvuoden tasolle kannattavuus heikoksi. Ovatko sijoittajille omin sanoin, mitä tässä oli taustalla ja miten näet vuoden 2018? No 2018 kokonaisuudessa voisi ajatella, että se oli meidän tulevaisuuden rakentamista. Että totta kai numerot tuli pettymys varmasti kaikille ja ei vähiten meille itselleen, että kuitenkin siellä taustalla on ehkä kaksi merkittävää isoa syytä, mitkä vaikutti siihen, niin siinä mielessä voidaan olla niin kuin luottavaisin mielin tulevaisuuteen, että kun syyt tiedetään, niin pystytään reagoimaan. Rakensimme tulevaisuutta tai kansainvälistymistä erityisesti viime vuonna lähti liikkeelle ja tänä vuonna odotetaan, että se kehitys jatkuu positiivisesti, niin kuin tiedotettu erikseenkin. Se, että jos 2018 vuoden niitä numeroitte sitä kannattavuutta erityisesti, niin siellä on niin kaksi merkittävää tekijää. Tämän TPU-maalaus, eli Enersense Paintingin mukana tullut yksi sopimus osoittautui erittäin kannattamattomaksi ja sen neuvoteltiin päättymään vuodenvaihteeseen. Ja kuitenkin asiakäsittely edelleen siltä osin kesken. Toinen on se Olkiluodon ehkä nopeampi lasku, mitä odotettiin. Toisaalta sen voi nähdä myöskin positiivisena, eli vuoden alussa meillä oli vielä Olkiluoto merkittävä osa liikevaihdosta, ja se on pudonnut niin kuin radikaalisti nyt vuoden loppuun mennessä, ja on kyetty täyttämään sitä kuitenkin niin kuin muilla projekteilla. Joo. Niin kuin sanoit, oli muutama yksittäinen tekijä viime vuoden kannattavuudessa, mitkä sitä painoa. Mitä sijoittajan pitäisi tulisi ajatella näistä jatkon suhteen? Onko vastaavia riskejä nähtävissä vuodelle 2019 vai oliko nämä erityistapauksia? No nämä on tietysti monen sattuman summa, mutta kyllä meidän tietysti fokus 19 se kannattavuuden palauttamisessa normaalilla tasolle. Eli ei ole sellaisia riskitekijöitä tällä hetkellä, mitkä voisi aiheuttaa samanlaisen tappion, mitä jo 18 sitten kävi. No. Puhuitkin tästä perustarakentamisesta ja kansainvälistymisestä. Olette hiljattain vierottanut kahdesta sopimuksesta Ranskassa ja aiesopimuksesta Turkissa. Mitä näissä on taustalla ja millaisia odotuksia näiden suhteen on syytä olla? No, jos aletaan sitten Ranskasta, sen näen erittäin positiivisen markkinan meille nyt ja se on tosiaan kehittynyt nopeammin, positiivisemmin, mitä odotettiin. Siellä on osittain tätä Flamaville-projektia, mikä on aikaisemmin ilmoitettu, eli jatkumo Olkiluoto-projektille, mutta myöskin ihan uusia avauksia oikeastaan muillakin liiketoiminta-alueilla. Eli siihen on hyvin luottavainen. Tällä vuodella tosiaan odotetaan isoa kasvua. Turkki on sitten taas mielenkiintoinen mahdollisuus meille, eli siitäkin uutisoitiin nyt hetken aikaa sitten, että on allekirjoitettu aiesopimus merkittävän itse asiassa JV-partnerin kanssa, ketä on koko rakennusprojektin EPC-toimittajan kanssa joint venturessa. Eli siinä on neuvottelut kesken ja mahdollisuudet tietysti ydinvoimaprojekteissa on merkittävät. Toisaalta on hyvä muistaa, että myöskin ydinvoimaprojektit on pitkiä projekteja ja ne ottaa aikaansa, mutta ne myöskin kestää sitten pitkään. Joo, niin kuin sanoitkin, niin ydinvoimaprojekti kestää. Miten pitkä tai iso projekti tästä Turkista voi tulla ja mitä odotuksia sen suhteen on syytä rakentaa? No, jos puhutaan niin aikajanallisesti ydinvoimaprojekti, jos lähdetään niin hehtaarihaarukkaan, niin puhutaan yleensä 10 vuodesta. Eli totta kai sit, jos verrataan, mitä meillä Olkiluodosta historiaa on, niin puhutaan tietysti niin merkittäväkokoisista euromääristä ja ihmismääristä. Totta kai tässä niin tämän ja ensi vuoden aikana varmasti niin nähdään, että millaiseen rooliin me päästään sitten tässä Turkin projektissa, mutta pyrimme totta kai mahdollisimman iso osuuteen ja toisaalta Ranska osoittaa sen, että meillä on myöskin kyky päästä näihin kansainvälisiin projekteisiin isosti mukaan. Kyllä. Sen lisäksi merkittävä tapahtuma vuoden 2018 aikana oli sitten värväämön. Kerrotko sijoittajille, mistä tässä oli kyse ja mitä odotuksia värväämön suhteen on lähitulevaisuudessa? No, värväämö oli meidän yksi strateginen liike tässä isossa kokonaisuudessa, eli laajennuttiin käytännössä rakennusteollisuuteen ja kauppahan toteutui lokakuun
lokakuussa 2018, eli se ei viime vuoden numeroissa vielä näy. Se on merkittävä kasvuyhtiö ja sitä me odotetaan tältäkin vuodelta. Joo. Mitkä on Enersensen päätavoitteet vuodelle 2019 ja myös pääfokusalueet? No varmasti se, mitä kaikki odottaa tietenkin se, että kyetään näyttää, että me pystytään tekemään kannattavaa liiketoimintaa. Ja, eli se kannattavuuden parantaminen tietysti kaikilla osa-alueilla. Yksi merkittävä painopistealue on sitten myöskin tietenkin kansainvälistyminen, mikä on lähtenyt erinomaisesti liikkeelle, eli sen turvaaminen ja sen kasvun jatkun mahdollistaminen. Ja varmasti myös tämä värväämön tavallaan integrointi tähän meidän kokonaisuuteen ja myöskin sen kasvun turvaaminen. Niin siinä on ne pääpointit. Kyllä, siinä riittää tehtävää. Me jäädään seuraavaan, miten onnistutte. Kiitos haastattelusta, Jussi. Kiitos.